Ja lisää luontoa kasvitieteellisen puutarhan siimeksestä. Ai ettäkö on nättiä. Kauniita kukkia. Oh, this place really looks like heaven. Tää on parittelua. No niin. Vois jopa sanoa, että jälleen kerran on tosi kivan näköisiä kukkia kyllä. Ei kukkia. Ehkä toi tekee jonkun kukaan. Siis haisee ihan tajuttoman hyvälle. Mikähän se? Kyllä tuo taitaa olla joku kissankusi höpöheinä eikä tämä kasvi. Voisiko olla? En tiedä, mutta hyvälle haisee. Katsokaa ja nauttikaa kaunista luonnosta. Kyäkelepaa. No mitä ihmettä, siis purppuravärisiä käpyjä. On kyllä mahdoton. Ja kuinka paljon? Näitähän meillä on tuolla kotopuolessakin. Miten ne täälläkin näyttää näin hienolta? It's a beautiful, beautiful life. Wow. Montakohan kertaa mä oon sanonut, että kattokaa nyt. Can't you see the love is all around me? Can't you see? Kattokaapa tämän nurkan taakse. Kyllä on niin maan nättiä, että... Mitäs tykkäätte? Ootteko käynyt Suomessa kasvitieteellisissä puutarhoissa tai minkälaisissa puistoista te tykkäätte? Mikä on semmonen place to be niin sanotusti? Koska tää on aika lailla semmonen paikka. Antaa kaikkien kukkien kukkia vaan. No en ole kyllä tämmöstä linnunpönttöä nähnyt. Näyttää ihan joltain putkimiehen joltain osalta. Sitä paitsi tuleeko tonne postia, kun se on numeroitu? I don't know. Eka mä oli, että rakastaa, ei rakastaa, mutta sit mä olin, että ei piip. Koska en mä nyt voi tätä nyppiä, kun se on niin syöpä. Mä otin kunniakierroksen ja mä kiersin tähän puutarhan kahdesti, koska mun mielestä tää on vörtti. 4,5 euroa, niin kyllä tästä nyt mun mielestä kannattaa maksaa. No toi on kyllä hieno, kattokaa. Tosi siisti. Wow. Meneeköhän nää niinku jotenkin kasvillisuusvyöhykkeittäin? Varmaan menee. Ja oli muuten aika hienot noi hapsusetkin tällä puulla, samalla puulla. Ja siellä on jonkun pesä. Ja tämä se vasta hyvältä tuntuukin. Ihan niinkö... Tuntuu, että tässä voisi melkein kävellä, että olisi niinkö semmonen tiiliseinä suorastaan. Tosta taas mä voisin sanoa, että se olisi niinkö seuraava vessaharja. Voisi olla ihan vörtti. Että on meillä kyllä ihmeellinen luonto kerta kaikkiaan. Meillä ihmisillä. Aivan uskomaton. Mulla ainakin riittää ihmeteltävää tässä, vaikka kuinka pitkäksi aikaa. Kaikenmoisia, kaikenkarvaisia. It's a beautiful, as I said. I wonder if plant doctors are using plant drugs only. Tääkin on tosi kivan näköinen.
And these are so beautiful. Blunt Alexi, you're a very silly Willy Billy. No tässä olisi nyt se kaiken karvanen. Sit tää on tosi karvanen. Tää niinkö... Joku tässäkin puhuttelee, tosi kivan näköinen. Siihen tulisi myös varmaan joku kukka, koska siinä on tollanen. Wow, it's beautiful. Trump face. Look at my garden, it's so beautiful. We have a different kind of flowers and plants and roots are deep, very deep. This is love. This is nature. This is pure Mother Earth. Not as pure as the purest one, as untouched nature. That flower seems familiar. In Finland we have also these kind of flowers. Siitä nyt vaan sitten valittee, että mikä on mulle kotipihalle tommonen niinkö sopiva kasvi. Mä pidän näistä kaikista. En mä osais valita. Mut tällä on aivan valtavat nää kanssa. Siis ihan jumbo bumbo. Ja sitten on tää meidän... Hei, tää on samanlainen kuin siellä... Kattokaa! Tämmönen oli siellä toisessakin puistossa. Kattokaa minkälainen varsi tällä on. Kuinka pitkälle voit zoomata? Los pollos hermanos. Pollo Kärpänen. Ihan uskomaton tää kyllä. Täällä on. Täällä voi vaan olla. Minä olen. Ich bin. Ja är. I am. Ja niin edelleen. Look this out. And the university is there. Kaunis on maailma, ihana ja vihreä, on meillä paljon kaunista luontoa. Mä oon kyllä vähän niinkö lapsi karkkikaupassa. Kaikki on silleen, että tämä otetaan, tämä otetaan. Tämä on kiva. Isi, mä haluun tällaisen. Kaikki on niin kivaa. Ihanat värit taas, ei voi muuta sanoa. Meneekonen pallo? Okei, eli nyt mennään kiertää vielä kolmannen kerran. Yksi nurkka jäi kiertämättä toisen kerran. Eli ei nyt oikeesti kolmatta. Ihana tämmönen niitty. Kesäkukkia. Tai siis eihän se ole niitty leinikkiä, mutta siis miten niin tämmönen yksinkertainen kasvi kuin niittyleinikki voi näyttää näin upealta. Vähän niinku rypsipelto. Ja jälleen kerran täytyy sanoa, että ai että, siis tämä vihreys. Ihan crazy. Sitten keskellä on tollanen rakennelma. I found out there is
other kind of plants. Maybe I can use them as a plant doctor. Tänne on tehty vesiputouski. Kyllä la, mamma mia! What a call! No siis kattokaa mitkä vuosikasvut. Siis nää on ihan niinkö tosi kivan tuntuisia ja näköisiä. Siis ihan selvät silmät tällä puulla. Mikä lie mänty tai kuusi havupuulaji onkaan, niin kattokaa niin. It's watching us. Se on aivan kuin sydämen muotoinen. Luonto lähettää rakkautta. Mun täytyis kyllä oikeesti opetella kuvaan sen sauvankaan, että tulisi parempilaatuisia videoita, ettei tulisi sitä ylimääräistä tärinää ja pärinää näin. Toisekseen mun kannattais kuvata vaakatasossa, niin niitä olisi mukavampi katsella jollain isommallakin laitteella. Oh, there's a bumblebee. No heti niinku joku mutantti ninja kilpikonna tai joku mikä lie vastaava. Viemärirotta. Siis onks tää joku ylikasvanut ruohosipuli, koska tää on aivan valtava. Tämmösiä sormenpaksuisia jölliköitä. Wow.